Moi. Mikäs fiilis tosta meidän AC... Mikä se oli? Tapata? Mikä? Tapata. Vieläkin on kuuma. Vieläkin on kuuma. Oliko rankkaa? Se on hyvä reini. Tykkäsit? Otetaanko toinen kierros iltapäivällä? Ei oteta. Mites meidän voimamies? Tykkäsitkö? Oli se ihan. Tekikö tiukkaa? Teki. No niin, löydettiin sullekin niinku laji, mikä saa sut taipumaan. Kyllä. Se on hyvä. Joo. Mitäs päivä me eletään? Tiistaita. Mitäs tänään opiskeltiin? Oli hallintoa, oli lakia käytiin, työturvallisuuslakia ja pelastuslakia. Ja viestiliikennettä. Joo. Mut sitten oli tää, mikä Tapata, kivaa jumppaa. 40 vai oliko se 50 minuuttia? Joo, 50 minuuttia. Joo. Mitäs meidän esimies? Selvisin Joo. harjoituksesta. Oliko verenmaku suussa? Täysillä mentiin. Niin sitä pitää. Kyllä. Ja ei kummempi. Nyt tässä nautitaan kaunista Kuopion ilta-auringosta. Juodaan kahvia. Huomenta. Puoli 8. Keskiviikko. Aamupala. Mitä palomiehet syö? Puuroa. Lämmintä sämpylää, tuoremehumaitoa, kahvia. Semmosta. Koko päivä teoria. Ipi. Hyvää iltaa. Keskiviikkoon mennään. Kovaa vauhtia. Pikku puolessa välissä. Lähdin tutkin nyt, kun on kipeä, niin lisää näitä polkuja. Ei tarvi kauas. Nyt ollaan lähellä ihan tosta koulusta 1,5 kilsaa Linnunteen. Törkeän nättiä maisemaa. Asuinalueet tässä lähellä, mutta kyllä tässä on aika rauhassa olla. Katsotaan pääseekö minne tää. Tämmöstä. Kuullaan myöhemmin. Moi moi! Hyvää iltaa. Roskat roskii. Keskiviikko alkaa olla paketissa. Oli aika teorian täytteinen päivä. 8 tuntia. Iltapalalle nyt paistoitelemaan kananmunia ja kokoneen. Yes. Nukkua menoaika kohta. Keskiviikkoilta ja lyödään sitä pakettia. Eli tää on aika teoriatäytteinen päivä. Eilen oli se Tapata-treeni, niin tuli muutama otteeseen puheeksi. Tänään oli sitten vaan palafysiikkaa ja sitten oli tossa päivällä turvallisuusviestintää. Eli vähän liittyy tämmöiseen valistamiseen ja esimerkilliseen toimintaan. Sitten jatkettiin takaisin palofysiikkaa loppupäivä. Huonepaloja vähän opeteltiin, mitä palokaasut ja savukaasut ja kaikki tämmöiset käyttäytyy. Huomenna on taas teoriaa, viestintää ja ensimmäinen koekin olisi semmoinen johdatusopintoihin semmoinen. Ei pitäisi mitkään hirveän vaikea olla. Eettisiä arvoja ja muita vastaavia. Perjantaina on sitten kehon koostumusmittaus. Se on kiva, että nähdään missä kunnossa tuo kroppa on. Ja sit niitä varmaan tullaan muutama otteeseen tekemään myöhemmin koulussa, niin näkee, että mihin päin lähtee kehittyä tuo homma. Ei muuta kuin kauniita unia, palataan huomenna tai viimeistään perjantaina. Hyvää yötä, Juuso. Right.